on kyyti, on teltta, on kaljaa, on uiman rantaa, huomioon! Et ehkä niin kuin meidän tiet rupee silleen pikkuhiljaa erkanemaan, että lähdetään niin kuin eri suuntiin. Rönkkö nyt ei varmaan tästä kauheasti tilahdu, että mulla on vähän uutisia, mitä mä ajattelin kertoa. No mieti, sit pari kertaa vielä kerrokko. Niin kai me silti pidetään aina yhteyttä. En mä ois pystynyt näkemään, miten joku uusi on otettu mukaan meidän perinteisiin. Meillä on kaikilla kuitenkin ne omat unelmat. Auta vittu! Mä osaan uida! Ootko kadottanut jonkun? Polokuvaaja, Tuukka. Ilmeisesti sun työkaveri, jota sä etit. 20-vuotias, asun yhden kaverin Siljan kanssa. Silja nyt on ihan vaan mun kaveri. Me nyt ollaan tunnettu niinku ihan pienestä asti jo, niin... Tänään tulee tulokset. Mitä jos mä pääsen? Sitten me muutetaan pois. Toimittaja. Aamukaskinen. No, mä olen 22-vuotias ja mä muutin ihan hetki sitten tohon tähän ihan lähelle. Mä nyt käännyn. Meneekö mä tästä? Sin tosi kivan kämpään sieltä. Jos mä olen jotain elämässäni oppinut, niin sen, että älä koskaan sano ei koskaan. Ne tulokset tuli. No kun mä en halua, että sä lähdet pelkästään mun takia. Meidän pakko kerrankin elämässä tehdä jotain ilman toisiamme. On tää saatana tykkä suon. Siljalle, unelmille. Kyllä mä ainakin arvostan sitä, että pystyy tolleen jättää kaiken taakseen ja lähteä kulkemaan omia polkujaan. Mietin nyt, voitais perustaa perhe ihan rauhassa. Ei he jaksa kuitenkaan tuota alkuun, on kovin kauan. No aivan liian kauan jaksanut jo. Mutta olitkin jättänyt mulle viestin vastaajaa. Lyhyesti kerrotaan. Olit ainut ihminen, joka tahtoi ymmärtää. Silja sanoi, että se soittaa, kun se tulee takaisin joskus vuoden päästä. En